Huomenta. Kello on tasa 8 ja se olisi tänään keikkapäivä. Vähän jäi unet vähäisiksi, mutta aina näistä jotenkin selviää. Tänään olisi tosiaan mun ensimmäiset keikat Hausmyllyn kanssa, lukuottamatta yhtä tuurausta, jonka tein viime vuonna joulukuussa. Mutta anyways, elikkä suunta on siis Seinäjoen Idea Park ja sieltä sitten suoraan Keravalle yökerhokeikalle. No niin, tänään mennään taas pitkin Suomea. Spesiaalipäivä meidän orkesterille. Jännä päivä tulossa. L'Orealin meidän eksperttiin naamaa. Kiertää. Sama homma, mutta partaa. Eikä ole kappaleinen. Tukka minttii. Tässä on tämmönen suolasuihkea. Hyvin tehty muotoilun tuo. Voin sen verran kertoa, että havaitsin just, että eihän mulla mitään aamupalaa tuolla tosiaan ole, kun mä oon vasta hiljattain rantautunut takaisin tänne Suomen maahan. Kaikki on vielä vähän vaiheessa. Ja sitten mennään aamusuihkuun. Pitäis varmaan opetella kirjoittaa bändin nimi. Tulipa hieno. First things first. Eiks näin? Sillehän se tässä menee, että pidä suu puhtaana ja puhu suusi puhtaaksi, niin luistaa keikatkin. Tietokone, korvamonitorikuulokkeet, housut, vaihtovaatteet menee Keravan keikalle, avaimia mä en tarvii, laturi, sanois mä se, joo, kaikki näyttäisi olevan mukana. No niin. Sitten iskä lähtee keikalle. Nähdään. Täällä on kiva sää. Siinä on luotettava siivousfirma. Kannattaa käydä tilaamassa siivouspalvelu sieltä. Mun koira haluskin mukaan. Niin, tulit saattamaan. Sieltä saapuu Melli. Moro. Hello. Matka kohti Tikkurilla juna-asemaa. Mitkä on fiilikset? Oikein mahtavat fiilikset. Ihana olla hereillä. Paljon kello on 9. Kello on joku 9 aamulla. Niin tunnetusti kun VR liikkuu, niin olisi pitänyt jo eilen lähteä, koska VR:llä kestää. Me ollaan saavuttu Tikkurilaa. Soitetaanpa tuolle Jounille. Halo, missä meet? Mä oon tässä Uberin kyydissä. Kohta varmaan Tikkurilassa. No toivottavasti 10 minuuttia ne lähtee juna. Okei. Joo. Noniin, näin kohta. Mä laitan sulle viestille, mikä raide. Tuossa oli puhallutus, niin joutui pikkasen pysähtyä. No, joo. Kummanen puhallutti, sut vai kuski? Ei mitään, nähdään kohta. Oikein mainiosti. Yes. Hyvin ehtii. No miten on tullut nukuttua viime yönä? Oikein hyvin. Me ollaan oltu puoli tuntia junassa matkalla sinne Seinäjoelle. Meikä tässä vähän samalla laitan backupina keikkataustat muistitikulle, niin sitten ei tule mitään kommervenkkejä, jos vaikka kone kaatuu. Olemme juuri saapuneet Seinäjoelle. Seinäjoella paistaa aurinko miltei. Mihin suuntaan me lähdemme? Taksi tolpalle. Kauheat pannut tässä porkassa. Nyt tarkkana. Edustuspannu. Vedä sä. Eli tänään... Näyttävä saapuminen. Näyttävä saapuminen. Eli tänään on keikka kello 19.00 Idea Parkki Seinäjoki. Ja siitä sitten joko helikopterilla, mikäli sikäli päästään lähtemään lentoon, menemme sillä. Jos ei, niin sitten menemme taksilla Keravalle ja Keravalla 22.00. Yksi juttu, jos joku luulee, että me ryypätään täällä, niin se ei pidä paikkansa. Tehdään Miskalle toi alkotesti. Sano ruusperi. Joo. Vaikka sun 4 on sama suhta. Onko teillä tänään keikka? On. Joo. Idea Parkissa. Siellä on 7, joo. 17 on toi portti on pois ja sitten on
Oliko se 10? 6-vuotis syntymäpäiväjuhlat. Saavuttiin justiin Ideaparkkiin. Tässä on, en tiedä kui pitkä toi on, mutta pitkä tommonen kakku. Tässä just menossa soundcheckiin. Yes, soundcheckin aika. Nyt mä lennän aurinkoon, siellä tuskin yksin koskaan oon. Tosiaan 19.00 keikka ja saatiin tietää just, että ei ole helikopterikyytiä. On ollut niin paljon lunta helikopterin päällä, niin ei tuu pääsee ilmaan, joten mennään taksilla täältä Keravalle ja Keravalla sitten puolen yön aikaan. Let's go! No niin, tsekataan meidän tämän päivän päkkäri. Me ollaan täällä Seinäjoen Ideaparkilla tosiaan nyt ja päkkäri näyttää tänään tämmöseltä. Me ollaan bussissa lepäilemässä muutama tunti. Menen tästä tänne. Katsotaan koko show. Tällä me varmaan sitten Rundataan. jatkossa. Me voitais oikeastaan ostaa tää. Yes. Noniin. Surullisen tarinan, Jol ei oo vertoa. Se on laulu merirosvosta, Roope nimeltään. Joks sydämiä särki, missä joutui nielemään. Eikö pettymään? Sanoinko tuo? Pitäkää tuopeistanne kiinni tiukemmin ja irrottakaa perseenne penkeistä, sillä kohta tärähtää. Peltoja ja veemaita maita, ajan kuninkaita. Ja tosiaan, kun ei helikopteri noussut ilmaan, niin me ollaan taksissa matkalla Keravalle ja showtime onkin 00 ja ollaan kohta perillä. 90 kilsaa aina, 70 kilsaa aina jäljellä. Se on moro ja nähdään Keravalle. Hei suli vei. Etupenkki huutakaa meille. Se olisi kohta perillä Keravalla. Suoraan lauteille taksista. Hei, et sä voi mua jättää yksin sateeseen. Yökypyteen. Eilisen kaiken
stressin ja kiireen ja sähällyksen keskellä unohtui kuvata video sitten vielä tosta loppureissusta, mutta toivottavasti saitte tästä videosta irti, mitä me ehdittiin kuvaamaan. Me kiitetään kaikkia teitä, jotka siellä ruudun toisella puolella katsotte tämän videon siitä huolimatta. Hei, käy kommentoimassa alas. Haluatteko te lisää tämän tyylisiä videoita vai millaisia videoita te haluattekaan? Ei mitään muuta kuin kiitos kaikille. Se on moro.